Jumalan rauhaa teille kaikille. Täältä Keuruulta Juhanan tie 5. Äsken piti aloitin, katkaisin ja laitoin pois, kun meni vähän pieleen. Me ollaan ihmisiä, vajavaisia, heikkoja, mutta se, minkä teemme, teemme Jumalalle. Jos milloin, niin tänä päivänä Jumala haluaisi lohduttaa, rohkaista, auttaa omaa kansaansa, auttaa sinua, auttaa minua. Puhua sellaisia lohduttavia, hyviä sanoja, toivoa antavia sanoja, uskoa luovia sanoja meidän sydämiimme. Me ihmisinä emme osaa emmekä kykene, mutta hän Jeesus Jumalan poika, josta sanottiin, että kun hän oli vuorisaarnansa päättänyt, niin hän puhui se, kenellä valta on, eikä niin kuin heidän kirjanoppineensa. Meidän vaunin veljemme Jeesus on tämän kaltainen. Se, miksi aion nyt tänä iltana pitää tämän pienen hartauden, johtuu siitä, että hyvin voimakkaasti nousi minun sydämelleni ja mieleeni tämä asia, kun me elämme tässä nyt lopun ajassa, niin Jumalan seurakunta, Jeesuksen omat, on se taho, jonka nyt tulisi olla valveutunut. On se taho, käytän tällaista ilmaisua, joka nyt on valveutunut. Täällä apostolin teoissa sen luvussa 12 jakeessa 5 kerrotaan tällä tavalla, että niin siis Pietaria pidettiin vankilassa, mutta seurakunta rukoili lakkaamatta Jumalaa hänen puolestaan. Aina on ollut taisteluja, aina on ollut koettelemuksia, aina on ollut kiusauksia. Mutta näiden kaikkien keskellä Jeesus haluaa olla meidän vapahtajamme, hyvä paimenemme, auttajamme, että me voisimme seistä, voisimme voimaantua, voisimme elää todeksi sitä, mitä Jumalan valtakunta on jokaisen Herran oman sydämessä. Jumalan valtakunnassa sanotaan tällä tavalla, että Jumalan valtakunta ei ole syömistä eikä juomista, vaan se on rauhaa ja iloa Pyhässä Hengessä. Ja tämä on totta. Ei tätä voi kukaan kumota, että se ei ole totta. Mutta totta on myös se, että niin kuin saarnaaja sanoi, että ihmisen elämässä on enemmän murheellisia päiviä kuin iloisia päiviä. Ja nyt kun me olemme Jeesuksen Kristuksen omia, niin kyllä tämä pätee meidän kohdalla. Vaikka nyt on lumi, eikä voi sanoa, että savisissa saappaissa me kuljemme ja elämme lumisissa saappaissa. Niin kyllä yksi ja toinen oman elämänsä keskellä, joko on yksinäinen tai perheellinen, mikä nyt elämäntilanne onkaan, niin kokee tällaista voimattomuutta, levottomuutta. Ja saattaa nousta moninaisia kysymyksiä sydämelle ja sellaisia ehdollisia asioita, että onkohan tämä uskossa oleminen, onkohan Jumalan sana, onkohan Jeesus, onkohan seurakunta ja niin edelleen, onkohan nämä nyt sellaisia todellisia asioita. Mutta en käy tässä todistelemaan, sanon vaan näin, että kaikki muu katoaa, mutta Jumalan sanasta ei katoa pieninkään piirto. Eli nyt kun ihmisillä on vaikeuksia, on taisteluja. Koko maapiiristä näkyy sen, että on vaikeuksia, on taisteluja. Niin Jumalalla on ihana suunnitelma, että seurakunta rukoilisi Jumalaa lakkaamatta. Ei niin, että se olisi käsky käskyn päälle, läksy läksyn päälle, vaan niin, että Jumalan seurakuntana me voisimme rukoilla perään antamattomasti, kantaa toinen toisiamme ja kantaa niitä Jumalan kasvojen eteen, joilla on taisteluja, jotka ovat vaikeuksissa.
Se on yksi minun ja meidän ja Jumalan seurakunnan tehtävistä. Nämä on Jumalan asettamia. Jumala puhuu lopun aikana poikansa Jeesuksen kautta. Ja Jeesus on seurakunnan, joka on hänen ruumiinsa, seurakunnan pää. Hän on seurakunnan todellinen johtaja. Jeesuksemme on todellinen seurakunnan vanhemmisto tai sitten tämä hallitus. Tämä paikka kuuluu hänelle. Ja nyt kun hän on tämä pää, niin hän näkee huolta kaikista. Jeesuksessa sanotaan tällä tavalla, että kun hän oman verensä kautta meni kaikkein pyhimpään, saa aikaan siellä iankaikkisen lunastuksen, niin mitä hän tekee siellä? Lue Raamatusta. Hän rukoilee siellä omiensa puolesta. Tunnenko päivässä? Minuutinko päivässä? Ilmeisesti hän säännöllisesti, jatkuvasti rukoilee, huokailee, näkee huolta sinusta ja minusta. Ja nyt tämä aika, jossa me elämme, ei meidän tehtävämme ole katsella, mitä missäkin tapahtuu, mitä kirjoitetaan Facebookissa ja mitä uutiset kertoo ja jotkut muut tällaiset infot, mitkä antaa tietoa eteenpäin. Totta kai me kuulemme, me näemme. Mutta sinun ja minun tehtävä, Jumalan seurakunnan tehtävä on rukoilla lakkaamatta. Tässä sanottiin hänen, siis Pietarin puolesta, mutta voisin kääntää sanoa tämän tällä tavalla, rukoilla lakkaamatta Jumalaa toinen toistemme puolesta. Jumalan tyttärien ja poikien puolesta. Niiden puolesta, joilla on vaikeuksia, niiden puolesta, jotka sairastavat, niiden puolesta, jotka ovat toivonsa menettäneet. Tästä on hirmu aika taaksepäin, kun mä olen tällainen nuori. Olin erittäin väsynyt ja olin erittäin uupunut. Silloin olin edesmenneen Akseli Lindemannin laukun kantajana telttamestarin hommissa tuossa Romanin teltassa. Ja se kausi aina alkoi kesäkuun alusta ja päättyi sitten kesä, heinä, elokuun loppuun. Siinä oli sitten, välillä oli se konferenssi, mutta koko ajan painettiin ja se oli koko aikaista työtä ja siellä väsyi. Eräällä viikolla olin erittäin väsynyt ja toivoton ja halutonkin ja voimaton. Ei niin kuin jaksanut, ajateltiin, että kannattaako tämä ja pitäisikö antaa periksi ja ei tästä tule mitään. Kävin kuitenkin nukkumaan siunaten ja kun siellä olin nukkumassa, niin näin sellaisen uninäyn. Silloin minun rakkaat asuvat Keitele hetkonen Suolahdessa sillä rantamökillä ja mä siinä uninäyssä näen sinne huoneeseen, jossa äitini nukkuu, niin sinne ikkunaa vasten, kun kaksi kättä on näin tällä tavalla ylhäällä. Ja kun minä siinä uninäyssä katson siihen huoneeseen, joka muuten on aika tumma ja en näe ihmisiä ollenkaan, niin minulle sanotaan, että sinun puolestasi rukoilee ja minä ymmärsin, kuka rukoilee. Kun minä aamulla herään, ei ollut väsymystä, ei ollut toivottomuutta. Kaikki tällainen oli pois pyyhitty. Ja Jumalan ihmeellinen valtakunta, joka on vanhurskautta, rauhaa ja iloa pyhässä hengessä, oli valloittanut nuoren ihmisen, aloittelevan ihmisen tällä ristin tiellä ja palvelemisen tiellä. Ja jälleen sai uutta elpyvää voimaa jatkaa matkaa eteenpäin. Usein olen kokenut tämän kaltaisia asioita. Sen takia seurakunnan tulisi rukoilla. Täällä myös apostolien tekojen 4. luvussa, niin jakeessa 23 eteenpäin kerrotaan tällä tavalla. Tässä on otsikkona näin, että seurakunta rukoilee. Täällä kerrotaan, että vapaaksi päästyään apostolit menivät omiensa luo, kertoivat kaiken, mitä ylipapit ja vanhimmat olivat sanoneet. Ja sitten täällä kerrotaan eteenpäin, että kun siellä he olivat rukoilleet, vavahteli se paikka, jossa he olivat koolla, ja he kaikki täyttyivät pyhällä hengellä, puhuivat rohkeasti Jumalan sanaa, jakeeseen 31 asti. Lue siellä tykönäsi sen.
Herran palvelijat olivat kokeneet monenlaista Herran palvelustehtävässään tässäkin luvussa. Pietari ja Johannes olivat suuren neuvoston edessä ja olivat monissa vaikeissakin paikoissa ja Jumala oli heidän kanssansa. Ja nyt kun he omiensa tykö menevät, niin nyt ei omat ala ajattelemaan, että onpa vaikea aika ja kuka on tehnyt väärin tai kuka on tehnyt oikein. Nyt seurakunta alkaa rukoilemaan siellä. He pyytävät tällaisia asioita. Ojenna käteesi, että sairaat parantuvat. Tunnusteot ja ihmeitä tapahtuu sinun pyhä poikasi palvelisi Jeesuksen nimen kautta. Sitten siinä he kertovat Jumalalle, minkälainen tilanne on. Raamattu kertoo, että kun he olivat rukoilleet, vavahteli se paikka, jossa he olivat koolla. Ja kaikki täyttyvät pyhällä hengellä, puhuvat rohkeasti Jumalan sanaa. Mitä minä tällä haluan sanoa? Jumalan sana on totuus, kokonansa totuus. Ja tämä sana olkoon valkeus meidän tiellämme, ettei me jalkamme kiviin loukkaisi. Ja nyt tämä Jumalan sana on vain pyhän hengen avattavissa, jos me haluamme, että se tulee meidän ruuaksi, todelliseksi leiväksi, vitamiiniksi ja avuksi ja valkeudeksi meidän elämäämme. Ja nyt kun seurakunta rukoilee, sinä voit rukoilla kotonasi, missä kaksi tai kolme on yhdessä, ovat yhdessä, niin Jeesus on siinä heidän keskellään. Ja sitten voi rukoushuoneelle mennä rukoilemaan, missä seurakunta rukoilee. Mutta nyt haluaisin tällä painottaa, että nämä asiat, jotka Jumala sanassa on meille tänne antanut, niin ne on niin ja aamen. Kaikessa yksinkertaisuudessa, kaikessa ihanassa jumalallisessa salaisuudessa, niissä on määrätty siunaus, määrätty voima ja määrätty sellainen varjelus jokaisen elämään, joka ottaa ne sellaisenaan. No nyt kun seurakunta rukoili, että heillä on yksi sydän, he halusivat Jumala ilmesty sinä. Herra, tee sinä eläviä tekoja. Niin kuin hän sanoi, sairaat parantuisivat, tunnustekoja, ihmeitä tapahtuisi sun pyhän poikan palvelijasi Jeesuksen nimen kautta. Jumala kuuli ja Jumala vastasi. Emme me voi ottaa vastauksia repimällä jotenkin niitä alas tuolta. Tai jotenkin tunnekuohuilla tekemällä niitä toinen toisiin. Anova saa. Etsivä löytää ja kolkuttavalle avataan. Myöskin Raamattu sanoo vanhan liiton puolelta, että kyllä minun Herran kädet ovat ojennetut auttamaan meitä, mutta katso, teidän syntinne eroittavat teidät minusta. Kyllä Jumalalla nämä on kaikki valmiina. Aivan samalla tavalla, kun me lähdemme autolla ajamaan, niin astutaan autoon ja startataan ja käännetään avainta, mutta sieltä ei kuulu vaan niks. Silloin ei ole virtaa. Auto ei voi lähteä käyntiin. Ainoa keino, millä se lähtisi käyntiin ja tarttaisi, pitäisi ladata tai saada uusi akku. Tai sitten, kun se lähtee käyntiin ja lähtee ajamaan sillä autolla, kohta ja se sammuu. Mikä saattaa olla syynä? Ei ole bensaa enää. Ja näin meidänkin elämämme kohdalle. Niin kuin auto voi olla valmis, se voi olla uusi tai vanhempi, mutta hyvässä kunnossa oleva, niin siellä pitää olla määrätyt asiat, että se toimii ja että se pelaa. Aivan samalla tavalla Jumalan seurakunnassa. Sinulla, veljeni ja sisareni, meillä tulee olla määrätyt asiat kuntoon laitettuna. Sydän puhtaaksi vihmottuna Jeesuksen Kristuksen verellä. Tai jos meillä on jotakin toinen toisiemme vastaan, annamme anteeksi, pyydämme anteeksi. Tai mitä sitten onkaan, ei meidän tarvitse tikulla lähteä kaivelemaan itseä toinen toisiamme. Mutta jos meidän asiamme on kunnossa, niin tuommoinen laulu tulee mieleen, en mä laula, älä pelkää. Ei nöyrää lapsen mieltä vain sattumalta saa. Jos meidän asiamme on kunnossa, jos meillä on tarvis ja hätä, Raamattu sanoo, kun me psalmi 50 ja 15, kun me hädässä me huudamme, niin hän vastaa, hän auttaa. Mutta sen jälkeen meidän tulee kunnioittaa häntä. Ei Jumala ole joku käyttöväline.
Ei Jumala ole joku hätäapu, kun me sitten käytämme häntä avuksi, me yritämme käyttää häntä hyväksemme, kun meillä on tarve. Vaan Jumala on pyhä, iankaikkinen. Hän asuu korkeudessa ja pyhyydessä, mutta haluaa olla niiden luona, joilla on särjetty sydän ja nöyrä mieli. Ystäväni, Jumala haluaa, että hänen seurakuntansa rukoilee. Se on hänen suunnitelmansa, koska seurakunta on Jeesuksen verellä lunastettu ja pesty. Jumala haluaa, että hänen omansa sinä, joka olet antanut elämäsi Jeesukselle, rukoile. Mutta et sinä voi repäistä itseäsi irti näistä jumalallisista totuuksista. Pysy niissä sisällä. Rukoile ja pyydä armoa, että voit olla lähellä Jeesusta. Tämä on tämmöisiä inhimillisiä. Kun olisimme lähellä Jeesusta tai rukoilemme, että Jeesus tulisi tänne alas ja auttaisi. Hänhän haluaa koko ajan olla näin. On vaan nyt yksinkertaisesti kysymys siitä, että minä janoan häntä. Minä kaipaan häntä, tarvitsen häntä. Ei olisi mitään esteitä, syntiä tai jotakin muuta, anteeksi, antamattomuutta, mikä estäisi, vaan kaikki nämä olisi pois siitä. Ja silloin Herra on siinä ja ilmestyy ja auttaa sinua. Muistele moniamme edesmenneitä, Kiten Manua esimerkiksi, kun hän tuollainen pikkuinen raamattu kädessä, ei osaa lukea eikä kirjoittaa, niin naama loistaa tuolla Talia Karjalan profeetalla, kun hän todistaa Jeesuksesta ja kehuu Jeesusta. Ja tummat ja vaaleat iloitsevat siitä Jumalasta, joka on hänen kanssaan. Kristus meissä, kirkkauden toivo. Käydään nyt rukoilemaan ja annetaan toinen toisiamme Herran eteen. Jumala haluaa, että me rukoilisimme, siunaisimme. Jumalan suunnitelma on, että seurakunta rukoilee ja seurakunnassa Herran omat rukoilisivat yhdessä yhteisten asioiden puolesta. Sinulla voi olla henkilökohtaisia vaikeuksia. Ei tämä fraasi. Näin se täytyy sanoa, sinulla voi olla. Sun perheessäsi ehkä asiat eivät ole kunnossa. Perheen äidin ja isän välit voi olla, että ne ei olekaan niin kuin ne pitäisi olla, ja lasten välit. Jumala haluaa sinne sellaisen tasapainon ja eheyden auttaa, että tulisi sellainen yhteys. Monia muita asioita meillä voi olla. Voi olla, että olet sairaana. Tai sun lähimmäisesi on sairaana, ne joita sinä rakastat. Emme me voi käsillämme tehdä semmoisia suuria asioita, mutta Jumala voi. Jumalalla on kädet, Jeesuksella on kädet, jotka hän antoi Golgatan keskimmäiselle ristille lyötäväksi. Hän kantoi syntimme ja sairautemme ja hänelle me voimme asiamme tuoda esille. Seurakunta tulee rukoilla, me saamme rukoilla. Me saamme kantaa toinen toistemme kuormia. Raamattu kyllä sanoi, että ennen kuin me pyydämmekään, hän tietää ja on voimallinen jo auttamaan. Siunamme työtä täällä rakkaassa Suomen maassamme. Siunamme lähetystyötä aina maan ääriin saakka, että Jumalan valtakunnan työ voisi edistyä ja mennä eteenpäin. Janne ja Anne Harjukoskia, jotka ovat nyt jo muuttaneet tuonne Eurooppaan. Törmäsi ja muistamme ja siunaamme Jeesuksen nasarettilaisen nimessä. Seppokin siellä jossakin menee, muistamme ja siunaamme Jeesuksen nimessä ja monia muita. Mutta ennen kaikkea muistetaan paikallisia eri maissa tuolla. Ukrainassa, Venäjällä, Valko-Venäjällä, Romaniassa, Bulgariassa, kaikissa näissä Euroopan maissa. En lähde luettelemaan erikseen. Taivaallinen Isä, saamme Jeesuksen nimessä olla kasveisi edessä. Kiitämme siitä, että saamme olla Jumalan lapsia. Kiitämme siitä, että juuri minun synnit ovat anteeksi annettu Jeesuksen Kristuksen, Jumalan pojan nimessä ja veressä.
ja saamme, Herra, puhdistautua Jeesuksen verillä luntakin valkeammaksi. Tällaisenaan saamalla edessäsi. Herra, kiitoksen kanssa haluamme tulla. Kiitämme siitä, että meillä on ruoka ja vaatteet. Meillä on vapaus. Kiitämme Suomen maasta. Kiitämme kodista, läheisistä, rakkaistamme. Siunaamme heitä jokaista Jeesuksen nimessä ja maan vuotaneessa veressä. Kiitämme, että anna työllesi menestystä Suomessa. Aina maan ääriin saakka Jeesuksen nimen ja veren kautta. Ja nyt erikoisesti laskemme käsiämme kaikkien näiden koronasairaiden päälle. Herra, myös niiden sairaiden päälle, joilla on muita sairauksia ja ovat, Herra, inhimillisesti sanottuna vaikeassa ja mahdottomissakin tilanteissa. Herra, sinä voit koskettaa ja parantaa. Herra, emme halua uskotella jotain asioita toinen toisillemme. Emme halua luvata jotain semmoisia asioita, joissa ei ole mitään perää, joita emme voi vakuuttaa, että se on sillä tavalla. Sen me tiedämme. Jumala, sinä kuulet ja sinä olet voimallinen vastaamaan. Kun ja jos sinä sanot sairaalle nouse, ole terve, niin tapahtuu. Kun sinä sanot riivatulle tai sidotulle, että ole vapaa, niin silloin tämä ihminen on vapaa totisesti. Ja Herra, jos on väsynyt ja uupunut, kun sinä ilmestyt ja sinun ihana ylösnousemusvoimasi valloittaa, niin silloin ihminen uudistuu hengen, sielun ja koko olemuksensa alueella. Ja riemuitsee siitä, että sinä olet ihmeellinen Jeesus. Kiitos, Herra, rukouksen ja armon hengestä. Herra, anna sen vallottaa meidän sydämiemme, minun sydäntäni, kuulijoitteni sydäntä, seurakuntiemme toimintaa ja sydäntä sillä tavalla, että se saa olla pohjana kaikessa. Missä on vähän rukousta, siellä vähän tapahtuu. Missä on paljon rukousta ja Herran kasvojen edessä olemista, niin silloin siellä on monille asioille suuret, suuret mahdollisuudet. Isä, me kannamme nämä lopun ajan tilanteet myös koko maailmassa nyt eteisiä. On niin hirvittäviä asioita. Siellä oli se tulivuoren purkaus meren alla ja siitä seurasi valtava, valtava asia koko tuolle pienelle saarelle. On monia muita asioita, Herra, poliittisissa kentässä, armahda ja auta ja Herra, tee tyhjäksi sielun vihollisen teot. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Siunaa seurakuntaasi. Uudesti syntyneitä Jumalan lapsia, jotka rakastavat sinua, haluat jouduttaa päivääsi sinun tulemustasi, sillä pian tulet sinä, joka tuleva olet, etkä viivyttele. Mutta tällä matkalla, niin kuin Luther sanoi, että kun kysyttiin, että mitä tekisit, jos tiesisit, huomenna Jeesus tulee, niin hän sanoi, että istuttaisin omenapuun. Sinne saakka, kunnes kaikki muuttuu, auta Isä, että voisimme rukoilla. Perään antamattomasti luottaen, uskoen ja turvaten sinun mennä eteenpäin. Siunaten toinen toisiamme. Jeesuksen nimessä. Amen.